Tänään ajattelin puhua irti päästämisestä ja kuinka se on tärkeää, jos me halutaan elämästämme kevyempää ja onnellisempaa. Se on välttämätöntä, jos me halutaan kasvaa ja kehittyä eteenpäin. Bum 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 bum. Me kaikki tietää, kuinka paljon sellaista turhaa moskaa me kannetaan mukanamme. Käydään yhä uudestaan läpi kaikki menneisyyden tapahtumia. Siellä saattaa olla vahvoja tunteita, jotka on tullut mukana useita kymmeniäkin vuosia. Olkoon ne vaikka vihan tunteet, katkeruuden tunteet, jotain ihmisiä kohtaan. Sellaisten vahvojen tunteiden mukana kantaminen ei se mitään hyödytä, mutta silti me tykätään sitä tehdä. Sen lisäksi voi olla esimerkiksi erilaisia ihmissuhteita elämässä, jotka ei oikeasti enää meitä enää palvele. Ja niitä kannetaan mukana ihan vaan sen takia, että me saadaan vähän sellaista illuusioita, että me kuulutaan johonkin heimoon tai saadaan valheellinen kuva turvasta. Sitten ehkä kaikista suurin kuormittava tekijä, mitä meidän mukaan tulee, on erilaiset haitalliset uskomukset ja ajatusmallit. Monesti on aika vaikea sitten huomaa, että miten esimerkiksi joku ihmissuhde tai harrastus on oikeasti sellainen, mikä ei palvele meitä, mikä enemmänkin kuormittaa ja syö meidän energiaa, koska me ollaan niin totuttu siihen. Esimerkiksi minä tykkäsin juhlia yhten aikana ihan joka ikinen viikonloppu ja sitten muut kyseli, että eikö toi niinku tunnu missään ja sitten sitä kun ajattelin, niin ei tässä mitään, että ihan hyvinhän tässä niinku eteenpäin jaksaa ja arki rullaa ja asiat hoituu jotenkin. Sitten kun yhtäkkiä olikin ilman juhlimista 2 kuukauden ajan, niin huomasikin, että ei perkule. Että tässä on niin kuin ihan supermiesolo verrattain siihen, mikä se oli silloin, kun juhli. Mutta sitä oli vaan niin sokaistunut ja tottunut siihen edelliseen tilanteeseen. Ja se, että sä pystyt huomaamaan sun elämässä sellaisia asioita, mitkä enemmänkin syö sun energiaa, kun tuo lisää sitä, niin se vaatii sellaista tosi raakaa rehellisyyttä ja se vaatii sitten rohkeutta, että uskaltaa katsoa niitä asioita silmästä silmään. Yleensä se alkaa silleen, että on esimerkiksi jostain harrastuksesta ihmissuhteessa sellainen fiilis, että tämä nyt ei ehkä, tässä on jotain, tämä ei ehkä enää niin kuin toimi, tai vähän sellainen fiilis tulee. Niin se on ehkä hyvä ottaa ihan vaan hiljaisuudessa, istuu sen asian kanssa, ajattelee sitä asiaa ja tuntee ne tuntemukset, mitkä sieltä tulee, kun sitä asiaa päässään vähän niin kuin pyörittelee ja maistelee. Sen lisäksi on hyvä vaikka kirjoittaa ylös siitä asiasta ajatuksia paperille, niin se vähän niin kuin selkeyttää sitten, että voisiko se olla mahdollisesti sellainen asia, mikä ei sitten oikeasti niin kuin tuokkaa enää kovin hyvää. Mitä ilman ehkä pääsisi niin kuin enemmän eteenpäin elämässä. Esimerkiksi parisuhde on minusta aika hyvä esimerkki tähän kohtaan. Sanotaan, että se on ollut 3 vuotta jonkun tietyn ihmisen kanssa yhdessä ja sitä alkaa vähän tulee sellaisia sisimmässään fiiliksi, että ehkä tämä niinku ei enää toimikaan, niin se vaatii aika hiton paljon rohkeutta ja luottamusta, että sä pystyt rehellisesti yhtään itsellesi valehtelematta katsomaan sitä asiaa, että miten se oikeasti on. Koska me tiedetään, että sen parisuhteen ulkopuolelle tulee ne sydän surut ja se yksinäisyyden tunne ja kaikki ne ikävät fiilikset, niin totta kai meidän mieli haluaa pitää mahdollisimman pitkälti kiinni siitä parisuhteessa. Varsinkin jos se parisuhde on sellainen, että se on alun perinkin pohjautunut siihen, että on lähtenyt vähän niin kuin paikkaamaan jotain rakkaudettomuuden tyhjiöä itsessään hakemalla sit ulkopuolelta toiselta ihmiseltä. Sitten voi olla, että aika kynsin ja hampain pitää kiinni siitä parisuhteesta, että ei tarvitsisi mennä takaisin sinne rakkaudettomuuteen. Lähestulkoon kaiken sen asioiden kiinni pitämisen taustalla on se, että me ei haluta tuntee niitä vaikeat tunteet, mitkä mahdollisesti siihen irtipäästämiseen sitten liittyy. Oli se asia sitten sellainen, mikä oikeasti meitä palvelee tai mikä ei palvele, mutta siellä toisella puolella on se tuntematon ja yleensä ne vaikeat tunteetkin. Niin jotta tätä irtipäästämisen prosessia pystyy mahdollisimman hyvin elämässään suorittamaan, niin se vaatii sen, että tuntee ne vaikeat tunteensa. Alkaa istua niitten kanssa ja huomaa, että ei niissä loppujen lopuksi ole niin, niin pelottavaa, niin kauheata, mitä mieli etukäteen niistä ajattelee. Mitä enemmän sitä tekee, niin sitä enemmän pystyy niin kestämään sitä epämukavuuden tunnetta. Ja alkaa viestiä itselleen, että vaikka välillä tuleekin vähän tunteilta turpaa, niin ei siihen kuole. Ja yleensä jopa niiden tunnemyrskyjen jälkeen on kevyempi ja parempi olo ja taas tajua itsestään ja elämästään enemmän. Eli sellaiset asiat, jotka on
ristiriidassa meidän sisimmän ja sydämen kanssa, niin sellaiset asiat kuormittaa tosi paljon. Tuo parisuhde oli siitä hyvä esimerkki tähän videoon, koska yleensähän se menee silleen, että se sydän alkaa huutaa siellä, että joku nyt ei ole kunnossa, mutta monesti se mieli vielä sit on silleen, että haluaa olla siinä parisuhteessa ja haluaa pitää sen tutun turvan siinä ympärillään. Mutta ainakin oman kokemuksen mukaan sitten ansaittujen erojen jälkeen niin alkaa huomaamaan, että miten se sydän oli oikeassa, miten mielellä koitti suojella itseään niiltä vaikeilta tunteilta tai suojella sit toista ihmistä, että ei tarvitsisi kohtaa sitä perkeleen raakaa todellisuutta ja vaikeita tunteita. Sitten on esimerkiksi jotain alkoholia, peliriippuvuuksia, mitkä on tietenkin helppo huomaa, että no nää nyt ei ihan hirveästi mun elämää enää palvele tai tuo mulle hyvää. Meidän elämässä on tuhansia sellaisia pieniä asioita, jotka kuormittaa meidän eloa ja arkea. Ne on vähän vaikeampia huomaa sitten kuin esimerkiksi tuollaiset isommat ongelmat, mutta ne kun laittaa kaikki ne tuhannet jutut yhteen, niin sieltä löytyy aika iso kasa, joka syö meidän energiaa. Esimerkkinä me keksin esimerkiksi sellaisen, että tiedostamatta jatkuvasti ajattelee, että minkälaiset vaatteet on päällä ja mitä muut ihmiset ajattelee sun vaatteista ja ulkonäöstä. Tai sitten toinen, että seisoo liikennevaloissa ja tulee aina sellainen vähän epämukava olo, että kaikki kattoo ja on vaikea olla siinä. Ikään kuin pelkää muiden ihmisten katsetta. Sitten monesti kaivaa puhelimen esiin. Kaikki tällaisia pieniä asioita, niitä voisi olla vaikka kymmeniä miljoonia erilaisia esimerkkejä. Se on nimittäin fakta, että joka ikinen teko ja joka ikinen ajatus joko ottaa tai antaa energiaa. Ja ainakin oman kokemuksen mukaan se on suurin osa ajatuksista, jotka ottaa pikemminkin kuin antaa. Lähdet kaupungille ja huomaat, että nyt tuli vähän väärät värivalikoimat, värisuhteet sortseihin ja teepaitoihin. Ja siinä on ikävä sellainen energeettinen lataus, että mitä muut ihmiset ajattelee ja eikö meidän nyt olekaan ihan täysin hyvä. Tuolla on pieni ajatus, ei se nyt ketään vielä ihan suorastaan kaada, mutta jos tuollaisia pieniä ajatusketjuja on ympäri päivän, niin kyllä ne alkaa kuormittaa ja sitten pikkuhiljaa kaatamaan. Ja se, että tuollaisia pieniä asioita pystyy huomaamaan siinä jokapäiväisessä elämässä, niin se vaatii sitten sen, että pystyy olla mahdollisimman paljon tiedostaen läsnä tässä hetkessä. Jos on koko ajan musat korvilla tai se kännykkä kädessä, niin ei sitten siellä liikennevaloissa huomaa, että minkä takia siellä tunnet vähän sellaista epämukavuuden tunnetta. Verrattain, että sä menet siihen liikennevaloihin tietoisesti läsnä ja siellä huomaat, että tuohon nyt tulee tämä impulssi, nostaa tuo kännykkä. Ja sitten siellä huomaatkin, että no minkä ihmeen takia, että mikä tässä, niin kuin tässä hetkessä on vialla, mitä pitää paeta. Ja sitten kun siellä totakkaan sitten kännykkää vaan alat tuntemaan niitä tuntemuksia, mitä siinä hetkessä nousee, niin sä alatkin huomaamaan, että okei, se on ollutkin tällainen, että muiden ihmisten katseet tuolta autoista kuumottaa jollain tavalla. Ja sitä on lähtenyt sitten piilottelemaan sen kännykän tai musiikin tai minkä tahansa avun. Jos ylipäätään elämässä on sellainen vetämätön olo ja tuntuu, että kaikki on vähän sellaista liimaa ja ei oikein niin kuin kulje eteenpäin, niin mun mielestä olisi erittäin tärkeää alkaa katsoa, että mitä siinä elämässä on sellaisia asioita, jotka syö sitä meidän energiaa, koska minä näen sen niin, että meidän se oletustila on sellainen hyvinvoiva ja virtaava, eteenpäin virtaava energeettinen meininki, mutta sitten sinne otetaan kaikenlaisia niitä kuormittavia tekijöitä, jotka pikkuhiljaa sit vetää meitä alemmas ja sitten ei enää sit energiaa löykkää. Monesti nykypäivän me vaan koitetaan siinä vaiheessa, kun on se vetämätön olo ja ei oikein mikään kulje, niin löytää jonkunnäköinen ihmepilleri tai ratkaisu ulkoon päin, että tota kun ottaa ja tota kun ottaa ja tota kun tekee, niin sitten taas pystyy jatkaa eteenpäin. Mutta sitten kuitenkin sitten sokaistuu sille, että kuinka paljon siellä mukaan tulee sitä turhaa painolastia repus. Ja ne ei niillä pillereillä kuitenkaan sitten kokonaan kaikkoa, vaikka oireet saattaa hetkeksi helpottaakin. Se voi kuulostaa aika monimutkaiselta prosessilta, kaikki tämä irtipäästäminen ja tunteiden tunteminen, sun muu, mitä mieltä se on viimeiset minuutit jauhanut. Mutta se kaikki tulee siihen, että kunhan on tietoisesti läsnä tässä hetkessä, niin se kaikki niinku automaattisesti lähtee purkautumaan ja tapahtumaan. Siellä olet huomaamaan niitä pieniä tuntemuksia ja vihjeitä, mitkä liittyy erilaisiin sun tekoihin ja
ajatuksia. Ja niitä tarkastelemaan siellä huomaamaan, että toi asia ei enää tunnu hyvältä. Mulla on paljon parempi olla ilman sitä, aina kun mä teen tuota tiettyä asiaa tai aina kun mä ajattelen tuota tiettyä asiaa tuolla tietyllä tavalla, niin se tekee mulle pahemman mielen verrattain siihen, että sitä ei tee. Mut jos tiedostamatta menee, niin aina kun se ikävä tunne, se pien vihje tulee sieltä, niin sitä ikävää tunnetta siihen liittyvää sieltä haluat tuntea, niin sit sä otat sen kännykän käteen tai lähet hakemaan marketista kaljaa, ettei tarvitsisi kohdata niitä ikäviä fiiliksiä. Ja toki sen irtipäästämisprosessi voi aloittaa sillä, että ottaa kynää paperi esille ja kirjoittaa vaikka kysymyksen eka, että mitkä asiat ei tunnu elämässään hyvältä, niin kyllä se yleensä mieli sitten nostaa ensimmäiseksi niitä sellaisia isompia asioita, selkeämpiä asioita ja ne kirjoittaa siihen ylös ja sitten alkaa sitä kautta sitä analysoimaan. Ja sitten tietenkin ihan meditaation ja mindfulness-meditaation avulla alkaa kehittämään sitä tietoisuutta, että pystyy meditaatioistuntojen ulkopuolellakin olemaan mahdollisimman paljon läsnä. Ihan sama tiskasko tai jutteri kameralle, niin mahdollisimman tiedostava läsnäolo mukana. Mut siinä on sellainen pläjäys. Henkinen kasvu ja henkinen hyvinvointi tulee enemmänkin mun mielestä siitä, että luovutetaan niitä asioita, eikä niinkään, että yritetään saada jotain lisää. Et ei se aina niin helppoa. Kaikkea hyvää kaikille sinne. Ja jos tuli sellainen fiilis, että tää oli kiva video, niin laita peukku mulle ja sitten kanava sulle tilauksessa.